Urmas, sinä olet toistuvasti puhunut puhelimeen, vaikka se on ankarasti kielletty meidän talomme sään. Otas iso vekkuli, kuule. Joo, nyt on tärkeä puhelu. Joo. Tere. Juu, ei ollenkaan ole paha paikka. Kerro vain. Urmas, lopeta puhelu välittömästi. Oota ihan hetki. Kuule, iso vekkuli, mä olen puhelimessa nyt. Urmas, lopeta puhelu nyt. Kuule, soittele mulle myöhemmin. Nyt tulee perheriita iso vekkulin kanssa. Juu. Urmas, sä et saa soitella puhelimella BB-talossa. Mutta en mä ole soittanutkaan. Asiakkaat soitti mulle. Luovuta matkapuhelimesi välittömästi. Ai kaikki? Siis onko sulla useampi matkapuhelin? Joo, kyllä. Mulla on tämä työpuhelin, sitten mulla on täällä bisnespuhelin, sitten mulla on täällä varapuhelin, kyllä. Ja sitten mulla on täällä varapuhelin, kyllä. Ja sitten mulla on täällä vielä lankapuhelin, kyllä. Ja sitten, kyllä. Ja sitten mulla on vielä täällä kenkäpuhelin. Olisiko tässä nyt kaikki puhelimet? Kyllä, kyllä. Kuuleeko Urmas? Täällä Jallis. Kuuntelen. Urmas, etkö sä juuri sanonut, että sä annoit kaikki puhelimet pois? Kyllä. Mutta tämä onkin radiopuhelin. Joo. Kuule, iso vekkuli, mä joudun nyt poistumaan, joo. Kuuleeko Lallis? Täällä Urmas. Kuuntelen.